uutisista. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Presidentti Räisänen on tänään allekirjoittanut kiistellyn alkoholikieltolain. Oluen täyskielto astuu voimaan välittömästi, ilman siirtymäaikaa. Ensimmäisten oluiden kerääminen ja tuhottavaksi kuljettaminen aloitettiin välittömästi tänään iltapäivällä. Useiden kaupunkien keskustat täyttyivät nopeasti mielenosoittajista, kun tietolain hyväksymisestä tuli julki. Oluen hallussapidosta ilman asianmukaista oluenkantolupaa voidaan jatkossa tuomita jopa 5 vuoden ehdottomaan vankeuteen. Thank you.
Thank you.